Tässähän alkaa nyt sitten olemaan hyvin pitkälti 5 vuotta siitä, kun tuli lunastettua nämä tilukset. Ja tarkalleen ottaen se oli toukokuu 2019, kun lyötiin kaupat lukkoon ja meikäläistä tuli sitten tämä Kalliomäen tilusten uusi omistaja. Ja kyllähän tähän on 5 vuoteen mahtunut jos jonkinlaista tapahtumaa. Maailmalla on tapahtunut kaikenlaista, omassa elämässä on tapahtunut ja sitten totta kai täällä Pirtillä huomattavia asioita, jos lähtökohtia mietitään. Niin mä ajattelen, että voitaisiin nyt tehdä sitten pieni sukellus siihen, että mitä kaikkea noin 5 vuotta on pitänyt sisällään ja mitä on saatu aikaiseksi ja mitä on vielä tekemättä ja mitä sitten mahdollisesti tulevaisuus pitää sisällään. No se oli tosiaan tuo toukokuu 2019, kun nämä tilukset sitten lunastiin ja noihin aikoihin olin opiskelemassa ja asuin ihan eri paikkakunnalla, niin tämä tuli vähän semmoisena extempore vetona, kun se sattui tulemaan myyntiin ja sain sitten tarjouksen läpi. Näin siinä potentiaalia, vaikka se nyt päälle päin vähän tuonne lohduttoman näköinen olikin kieltämättä. Mutta siinä sitten alkuun tuo koulu totta kai häiritti sitä remontin aloittamista ja samoin sitten työt, kun tein siinä koulun ohella harjoittelua ja työjaksoa sillä, että olin käytännössä ihan toisella puolella Suomeakin pari kuukautta. Niin ei siinä sitten alkuun tullut hirveästi tehtyä täällä mitään, että lähinnä siivoili aina kun tänne kerkesi ja näin. Se ykkösagenda tämän remontin suhteen oli saada tästä rakennuksesta kutakuinkin asutun näköinen, mikä tarkoitti sitten, että näkyvät julkisivut kuntoon ja ovista ja ikkunoista levytykset pois. Ja siellä oli sitten vuotava rännikouru pehmentänyt vuorilautaa ja alahirsiäkin sen verran, että piti niitä paikkailla. Mutta tuossa heti ensimmäisenä kesänä aika mukavasti nämä kaikki hommat tuli tehtyä. Eli sain ne pari seinää kunnostettua ja maalattua ja sitten tuli ikkunoita korjailtua paristakin eri aukosta ja sisäänkäynti tuli avattua ja korjattua sitten sillä lailla, että se oli semmoinen fiksu se kulku tänne rakennukseen. No siinä sitten syksyllä iski umpisuolen tulehdus ja kuukauden sairasloma päälle, niin meni kaikki remonttisuunnitelmat uusiksi siltä osin. Ja sitten kun sairasloma päättyi, niin koulun merkeissä jatkui ja siinä sitten alkoi yksi työjaksokin ja vuosi vaihtui. Ja sitten tulikin korona, mikä muutti tämä opiskelun ja kaiken muunkin oikeastaan ihan tyysti, mutta se toisaalta tarjosi mahdollisuuden aloittaa täällä nämä remonttihommat oikein sillä lailla tosissaan, kun piti sitten eristäytyä muusta maailmasta. Toukokuussa 2020 sain koulusta paperit kouraa, mutta se korona aika ikävästi varjosti näitä työmarkkinoita, niin ajattelin, että koitan työllistää itteni alkuunsa ja siinä ihan mukavasti kyllä hommia riittikin, että tein myös satunnaista keikkahommaa tutuille tahoille ja tuli vähän reissattua taas. Seuraava vuosi siinä vierähti pitkälti niissä merkeissä, kunnes sitten 2021 aloin hiukan miettimään asumistilannetta, kun asuin kaupungissa ja kerrostalossa, eikä se mitenkään erityisen viihtyisää ollut ja edelleen korona hiukan varjosti työmarkkinoita, niin halusin päästä karsimaan turhia kuluja, niin ajattelin, että irtisanotaan se kämppä ja muutetaan tänne Pirttiin, kun alkoi olemaan nurkat jo kutakuinkin asuttavassa kunnossa. Täällähän sitten käytännössä odotti tuommoiset tupakeittiön kokoiset yksiötilat, mutta ne oli siinä kohtaa ihan riittävät, että kaikki mitä tarvii, niin sai kyllä oikein hyvin mahtumaan näihin neliöihin. Mutta mitään mukavuuksiahan täällä ei ollut silloin alkuun lainkaan, että se oikeastaan ensimmäiset 5 viikkoa meni sillä lailla, että ei ollut edes sähköjä, kun sähköliittymän saaminen vähän viivästyi sitten siitä, mitä olin kaavaillut alun perin, mutta kumminkin se oli 2021 marraskuu sitten, kun Kalliomäki liitettiin taas sähköverkkoon ja saatiin kattoon ihan sähkövalo. Se oli sellainen merkittävä muutos kanssa täällä. Eikä tämä asumisen ratkaisu olisi ollut käytännössä mahdollinen ilman niin sanottua kotikenttäetua, eli tämä paikka sijaitsee siis muutaman kilometrin päässä sieltä, missä meikäläisen vanhemmat asuu, ja siellä on myös sitten heidän tiluksilla niin paikka, johon on remontoinut tuon verstaan ja näin, niin siellä sitten mahdollisuus käydä peseytymässä, ja sitten kuitenkin töiden puolesta tulee tehtyä paljon siellä verstastiloissa hommia, niin se oli aika luonnollinen ratkaisu sitten, että oli
oli sitten mahdollisuus tosiaan tähän hygieniaankin, kun täällä se sauna oli oikeastaan sitten niin lohduttomassa kunnossa, että ei sille niin kuin ollut mitään järkeä lähteä tekemään siinä alussa ainakaan mitään, että oikeastaan päällimmäisenä oli ajatus, että pitääkö purkaa vaan suosiolla koko rakennus pois, mutta on siitä nyt sitten saatavilla semmoinen joku verstas, varasto, työkaluvaja rakennus aikaiseksi. No tänne muuttamisen jälkeen nuo remonttihommat on oikeastaan edennyt sitten sitä mukaan, kun talous on antanut myöden ja tässä on ollut sekä hyviä ajanjaksoja että sitten huonompia ajanjaksoja, kun on ollut vähän tiukempaa tuon rahan kanssa, mutta on ne hommat pikkuhiljaa sitten edennyt ja viimeisen vuoden aikana on tapahtunut ihan hirveästi remonttissa edistystä. Ja ollaanhan tuossa päästy jo tuon puutarhankin kimppuun, kun tämähän oli ihan villiintynyt koko tontti ja oli yhtä viidakkoa, niin ollaan kaadettu puita ja revity juurakoita ja sitten myllätty maata, että pääsee kasvattelemaan uusia viljelyksiä ja istuttamaan omenapuita ja marjapensaita. Ja tuossa kun nyt sitten tänä vuonna saa valjastettua tuon kasvihuoneenkin toivottavasti oikein kunnolla käyttöön, niin voi sitten aloittaa tuon pienen omavaraistalouden, vaikka ei se nyt prosentuaalisesti varmaan iso osuus ole, mutta se tuntuu sitten mukavalta, kun pystyy kasvattaa omaa ruokaa ja pieni perunamaa ja näin, niin luo semmoista tietynlaista turvaa sitten niin ainakin tuolla henkisellä tasolla, että olen pystynyt kasvattaa itse itselleni ruokaa ja näin. No täällä asustellessa on tuo luonto näyttänyt niin nämä tämmöiset kauniimmat puolensa, kuin myös sitten nämä tämmöiset rajummat puolet, että tämä luonnonvoima pahimmillaan sitten on. Ja kyllä tuossa välillä tuli mietittyä myrskyjen keskellä, että selviääkö tästä elossa ja pysyykö talo kasassa, kun nuo valtavat männyt heiluu oljenkorret ympärillä. Nämä talvet on myös ollut tosi ankaria täällä, kuten on tämä kuluva mennytkin talvi. Mutta sitten taas onhan siinä talvessa oma semmoinen taikansa, vaikka se vähän kliseestä onkin sanoa. Et siinä kun on uunissa valkea ja villapaita päällä, villasukat jalassa, niin kyllähän siinä pärjäilee pieni konjakki siihen vaikka vielä ja kahvi, niin ai että, ei ole mitään hätää. Ja luonto on totta kai talvella todella kaunis ympärillä ja täällä kun maaseudulla elää, niin sitä näkee kyllä joka päivä, että mitä se parhaimmillaan on. Ja sitten kun osaa ottaa sillä lailla tietyllä tavalla huumorilla, niin kyllä kaikesta selviää, että elämä ei ole aina niin vakavaa, vaikka se saattaa siltä tuntuakin. Ja sitten aina kun kevät koittaa, niin sitä löytyy uutta tarmoa ja energiaa hypätä näiden keskeeräisten projektien kimppuun ja sitten myös noiden piha- ja puutarhatöiden pariin, kun pitkästä aikaa pääsee taas tekemään pihalla kaiken näköistä. Ja löytyyhän tuolta pihamaalta tuo vanha kellarikin, mikä pitäisi jossain vaiheessa saada aikaiseksi sitten korkata ja tyhjentää ja sitten tarvitsisi rakennella siihen uusi kateekin päälle, mutta ei ole mikään kiireisin projekti kyllä tämäkään sitten. Että hommaa kyllä löytyy pihalta yllin kyllin muutenkin, kun tarvii tehdä vähän taas uutta klapia. Ja onhan se fakta, että aina kun se kevät tulee, niin tuntuu, että sitten alkaa se todellinen remppakausi. Vaikka täällä nyt sitten onneksi on tuo remontti vanhan osan puolesta aika hyvällä mallilla. Et esim. Ikkunat on hyvin pitkälti kaikki jo korjattu ja sisäpinnoissa sillä lailla niin enimmäkseen tapettia ja listoja vaille valmistaa. Että ei mitään suurempia juttuja ole, niin voi sitten kunnolla keskittyä siihen mukavuussiiven toteuttamiseen, kun se tässä aika pian koittaa, kun nuo lupapaperit tuolta sitten vielä varmistuu. Kyllä se tietenkin mukavaa olisi sekin, että jos saisi tänä vuonna aikaiseksi semmoisen pienen uuden saunan tänne nurkkiin. Ei ole sitä oikeastaan tullut vielä tehtyä, kun tuo talouspuoli on mitä on. Ja sitten kun ei viittisi ihan mitä sattuu kyhäillä, että tekisi jotain semmoista pitkäikäisempää ja lopullisempaa rakennelmaa sitten kun lähtee tekemään, että saa sitten kaikki materiaalit valjastettua sillä fiksusti käyttöön. Tuo vanhan korjaaminen ja kunnostaminen on kyllä aina yhtä palkitsevaa, että tekee sitä sitten itselle tai jollekin muulle, niin siinä kun semmoinen huonon näköinen pinta, jonka moni saattaa tuomita purkukuntoiseksi jo pelkästään huonon maalipinnan takia, muuttuukin yhtäkkiä täysin niin kuin käyttökelpoisen ja välillä jopa ihan uuden veroisen näköiseksi, niin se on kyllä mahtava tunne.
Ja sitten kun tietää, että se elinkaari siinä sitten kumminkin jatkuu vielä ties kuinka kauan, niin sekin on semmoinen omalla tapaa palkitseva tunne. Meikäläinen on sitten myös sitä mieltä, että tekee remontin miten tahansa ja minkä näköiseksi vaan, niin kyllä se lopullinen kodikkuus syntyy sitten kaikista koristeesineistä ja vaikka taiteesta. Eikä niitä nyt ylenpalttisesti tarvi olla, mutta mielestäni jotain saa aina olla ja semmoista henkilökohtaista ja vaikka taloon liittyvää, kun ei se sitten, jos kaikki näyttää suoraan sisustuslehden keskiaukeamalta tai joltain julkiselta tilalta, niin omasta mielestä se ei ole mitenkään hirveän korikasta. Niin kurkataan näitä vanhoja rakennuspiirustuksiakin, mitä täältä tuli vastaan nurkista, kun aikanaan siivoamisen aloitti. Eli nämä on 50-luvulta ja tässä oli tämä suunnitelma tälle päärakennukselle, että miten sitä laajennettaisiin. Eli se olisi kasvanut tämä pohja-ala jonkun verran, kun tuossa menee tämä vanha hirsirungon seinä, niin sitä olisi tämän verran tuommoiset 2 metriä kasvatettu. Ja sitten tämä olisi myös nostanut tuota harjakorkeutta, jolloin yläkertaa olisi saatu kaksi makuuhuonetta. Täällähän tuo pohjakaavakin olisi muuttunut ihan tyystiin sitten, että keittiö olisi muuttanut tänne. Siellä näyttäisi olevan ihan vesipistekin ja olettaisin, että tuonne rappujen alle on sitten vesivessaa suunniteltu aikanaansa. Toki tässä sitä ei ole, niin ei nyt varmaksi tiedä, mutta tämmöinen suunnitelma on ollut ja samaan aikaan sitten tehtiin saunarakennuksen piirustukset ja näistä sitten pelkästään se sauna valmistui. Että ilmeisesti varat sitten loppu tai jotakin muuta oli esteenä, että tätä ei ikinä toteutettu, mutta luulen, että tässä oli tämän rakennuksen pelastuskin, että tätä ei lähdetty sitten peukaloimaan tällä tavalla, että siinä olisi saattanut penniä venyttäessä sattua rakennusvirheitä ja vääriä materiaalivalintoja ja näin, niin ei tiedä yhtään sitten lopputuloksesta, että millainen se olisi ollut. Voi olla, että tämä olisi ollut sitten jo 90-luvulle tultaessa täysin purkukuntoinen tai toinen vaihtoehto, että tämä olisi ollut sen verran houkuttelevampi kohde sitten uudelle asukkaalle jo siinä 90-luvulla, että tämä olisi vaihtanut vaan suoraan omistajaa, mutta ei voi tietää. Täällähän oli sitten muuten kanssa suunnitelmissa, että kun olisi ollut makuuhuoneessa ja olohuoneessa ja tuolla yläkerran huoneessa tuommoiset muuratut tulisijat, näkyy tuosta leikkauskuvasta, niin sitten täällä olisi ollut myös tässä pienessä välikamarissa ja tuolla vinttihuoneessa niin porinmatit. Että hauskat yksityiskohdat, tämmöinen oman aikakautensa kyllä suunnitelma tämä. Mutta mukava juttu kumminkin, että nämä tuli vastaan eikä tullut hävitettyä vahingossa, että täytyy sitten jossain kohtaa oikein kunnolla kehystää nämä, niin saa pidettyä tallessa. Hienot palat tämän talon historiaan. Kurkataanpa tähän perään nyt pikemmin näitä uusia kuvia tästä rakennuksesta tuon tulevan mukavuussiiven kanssa. Eli tässä on julkisivu etelään, josta nähdään tämän siiven pääty. Siinä on tulossa tuo tuommoinen harjakatto. Sitten tämmöiset pienet 4-ruutuiset ikkunat, jotka sopii aika mukavasti tämän rakennuksen alkuperäisen arkkitehtuurisen tyyliin. Tähän ei olisi voinut kuvitellakaan mitään 1-ruutuisia nykyaikaisia ikkunoita. Tai sitten, että olisi tehnyt nämä tämmöiset samanlaiset, mitä tässä vanhassa osassa, kun ne olisi ollut taas aivan liian suurikokoiset tähän. Kun tässä kuitenkin tulee olemaan sitten pesutila tämän takana ja eteistila tämän takana, niin pienet huoneet. Tässä sitten tämä kuva länteen, josta nähdään tämä oviaukko ja kulku. Eli tässä saadaan nyt sitten säilytettyä nämä alkuperäiset ovilevyt. Se tarkoittaa tosin sitä, että tässä tulee kylmä tila tästä eteisestä, mutta ei se oikeastaan haittaa, että se on semmoinen pieni tuulikaappi muutenkin. Ja sitten taas tämä on iso osa tätä rakennusta, tämä pariovi ja nämä alkuperäiset kauniit ovet. Että se oli tämmöinen kompromissi, mikä sitten tässä piti tehdä. Ja tuo katto sitten tulee tulemaan tuosta myös tähän asti, jolloin tämä on jo katettua osaa tämä kulku tästä sitten. Tässä ei oikeastaan ole mitään ihmeellistä tässä julkisivussa itään. Tämäkin on myöhemmin nyt korjattu sitten 4-ruutuiseksi vaan tuo ikkuna. Sitten tuolla on tämä, tuossa ei ole ihmeellistä, mutta tässä on tämä pohjakuva, niin tähän tulee tämmöinen kiva pieni veranta. Ja sitten tästä ei nyt kannata miettiä, nämä on korjattu taas jälkikäteen tämä kulkuaukko ja tuo ikkuna-aukko, mutta käytännössä tuo pohjakaava on muuten sitten sama tässä. Että tähän tulee tämmöinen pieni ja näppärä
pesutila, mihin mahtuu sitten tuo vesipiste ja vessa. Siihen tulee sitten sellainen kuiva käymällä ja ehkä jossain kohtaa saattaa joku polttavakin tulla, saa nähdä, ne on vähän hintavia tosin kyllä. Ja sitten suihkukaappi, kun tänne tulee pinnoiksi puupanelointi ja lattiaan muovimatto, niin tämä on semmoinen fiksu ratkaisu tämä suihkukaappi, mutta se on muutenkin mielestäni järkevä kyllä, että se vesi poistuu hallitusti eikä roisku mihinkään muualle, etenkin kun on tämä, että siinä on se vessa samassa tilassa, niin se on aina ikävää, kun jos koko lattia on märkä ja lattiakaivo sitten jossain täällä vielä, niin ei se kyllä niin kovin toimiva ratkaisu ole semmoinenkaan, mitä monissa kerrostaloasunnoissa itselläkin on aikanaan ollut. Mutta tämän näköinen ja tämä tästä varmaan sitten pikkuhiljaa etenee siihen vaiheeseen, että luvat sieltä sitten jopa saattaa hellitä ja sitten päästään pikkuhiljaa toteuttamaan, mutta saa nähdä, että mikä on sitten käytännössä se aikataulu, että täytyy toivoa, että tänä vuonna sitten pääsisi nyt semmoiseen asti, että purkaisi sen vanhan ja saisi ainakin tuota runkoa pystyyn ja katon päälle, niin se olisi jo todella paljon. Yksi mukavimmista saavutuksista täällä on ollut tämän työpisteen saaminen. Se on nyt vähän sekainen ja ahdas ja olisi mukavampi olla ehkä vähän parempi pöytäkin, missä olisi käännettävä taso ja näin, että pystyisi piirtämään, mutta on tämä jotain, mistä lähteä kumminkin liikenteeseen ja sitten on tämmöinen pieni kirjastokin tuossa ja voi taiteella täällä sitten ihan rauhassa. Ei ole hirveästi ärsykkeitä, mikä olisi luovuutta estämässä, kunhan vaan sitten tulee semmoinen hetki, että on luova tunne. Katsoa, jos saisi satukirjaprokkistakin jossain kohtaa taas vähän etenemään. Mutta tosiaan, katsotaan nyt mitä tämä tulevaisuus tässä tuo tuulessaan, kun voi kerran vielä niinkin, että tulee hetkellisesti mentyä palkkahommiin ja siinä sitten mahdollisesti pakko muuttaakin sitten ainakin tilapäisesti muualle, niin saattaa jäädä täällä sitten hetkellisesti hommat stoppiin ja mahdollisesti myös sitten videoiden tekoa, mutta täytyy toivoa, että näin ei kävisi. Täällä alkaa onneksi olemaan nämä hommat siinä mielessä hyvällä mallilla, että tämän pystyy tarvittaessa helposti jättää omillensa. Ja sitten aina kun on aikaa, niin tulee tänne jatkamaan hommia siitä, mihin on jäänyt. Pitää vaan huolen, että on liiterissä puuta ja kuivakaapissa ruokaa, niin mikä se tänne on sitten tulla. Mutta oikein paljon kiitoksia taas kun viihdyit videon parissa ja erittäin paljon kiitoksia kaikille teille kanavan aktiivisille tilaajille ja kommentoijille. Palataanpa taas seuraavien videoiden äärellä.